pistetään huolen Mikko Mäenpää. Ja näin lähtee Julius Nättinen keskikentän ylitykseen. Ja laukaus lähtee Nättiseltä. Osuu kuitenkin päin Saipa pelaajia. Vahvaa vaihtoa pelaa. Tämän alku on Nättinen ja vetää huippupaikan Markus Paukkula. Tilanne 0-1. Minuutti 5 sekuntia ainoastaan pelattu ja toista SM-liigakamppailuaan pelaava Julius Nättinen pelaa erinomaisen vaihdon. Ja Saipaakin liigaurallaan toissa kaudella edustanut Markus Paukkula pistää